Oh. Do we have to go that way? Todellakin tarvitsee tehdä meidän jälkeen Leonin vähintäänkin suihku. Katsotaas, meillä on hyvin vähän tiedossa, että mihin voi mennä. Tuolla on portaat tosi. No, siellä ensin tutkin, koska siellä on portaikko. Hyi vittu. Sitä odotellaan, että milloin tulee eka säikäytys paskahalaa, vaan että tulee joku zombi jostakin noussi. Tai jotain muuta, mitä muistin, että on ollut. On ollut tota niin. Resident Evil 2 viemäreissä. Hyi kamala, äläkää heittäkö niitä, minä pyydän. Siellä on yksi niistä palkkasotilaista. I guess he was. Nyt se tulee, oletteko valmiita? I guess he was. Working in umbrella, ella, Kylläpä pitkää sai oottaa, että tuli sopiva paikka. Mitä siellä sulla on? Anna tänne se. USS Digital Videokasetti, aha. Mahtava, saati videofilmi. Käytännössä tuohan ei voi purra. Se voi nousta ylös, mutta se voi purra. Sinulla tosi on ihan eri juttu. Okei. Saati videofilmi. Täällä on kyllä tapahtunut erittäin rankka murha. Voi että mä niin odotan, että mulla aktivoituu se HUNK. Human Unit Never Killed! Tai no näin ainakin RE-fanien puolella puhutaan siitä, että ehkä se tulisi siitä, koska se olisi ihan sopiva ja istuva nimi. Human Unit Never Killed. Koska HUNK, se on kovis. Se on niin kovis. Badass of the badass. Pakko olla jotain herkkuja täällä, please. Tai sitten ei. Noni. Treatment facility. Eihän mä päästä sinne. Eihän mä sinne kyllä päästä. Sinä muuten näytät hyvin niin kuin klassisella tavalla tutulta täältä takapäin katsottuna. Koska tuo kalju ja tuo kalpeus. Olispa vielä samannäköinen ilmekin, mitä alkuperäinen ensimmäinen zombi, mikä nähdään Resident Evil 1. Alright, elikkä mä pääsen täältä suu ohi, te äkkiä luikahtaa. Noi! Mä toivon, että täällä on ovi auki. No ei oo. Hienno. Electronic part, sieltä löytyy tutun näköinen plugi. Aivan. Nani, nanda joo. Onko mulla pukko? Mulla ei oo pukkoa, joten vittuiks mä en. Ei sitä saa vieläkään auki, koska syyt. Sä vissinkin ryömit. Hyvä. 19. Päästyt, oju, päästyt. Mä oon pahimmassa tapauksessa käyttää naatti, mutta ei vielä. Enpä nyt tästä sinun ohi, kun sä ryömit siellä rauhassa. Voitte tapata takaisin, että päästään tutkimaan, mitä tuolla on. Mihin se yksi meni? Tässähän oli yksi. No niin. What happened? Ja sinnekin tarvitaan avaa. Voi saakin. Kyllä se ei mua helpolla päästä taskaan. Nyt sä otit taskulampu esille, mutta miksi et sä äsken sitä pitänyt? I don't understand you, Leon. Oi kiitos, minulla on ihana uusi puukko. Terävä puukko, se on terävä. Terävä. Älyttömän terävä. Please, älä ole hämähäkin seittiä, minä en kestä.
Mä en vaan vittu kestä niitä. Ei se ei paljon mulle enää vaihtoehtoa mihin mennä. Moro. Juu. Tämä kaikki täällä vilikkuu, kun täällä jotain. Mä täällä jotain. Mä pääsen sitä hakkeen. Palaa hikkana. Tulitko sä uima? Kaikki nyt uimaa. Mä etten pulikoima. Auto puskee päin. Näin. Indeed, Leon. Indeed. Vähintäänkin sitten, Daaleni. Vähintäänkin sitä ihtiä. Voi ei. Voi ei. Ja siihen tarvitaan... Mä oon täällä. Eikö onko? En oo. Voi voi voi. Älä please heitä mulle mitään paha. Mikä se oli? Mikä vittu se oli? Se ei varmana ollut dumppaus keneltäkään. Mikä se oli? Mikä saatana se oli? Ähinä kuuluu tänne asti, mutta missä sinä olet? Oo, älä heitä mulle mitään isoja hämähäkkejä nyt, please. I beg of you. I beg of you. Oo, siinä on jotain. Mitä siinä on? Oo. Nyt minä voin tämän tehdä. Mä tiedän, että se tulee hyödyksi tämä kulma. Täällä on vielä jossain jotta, mutta tonne mä en nähtävästi tai päästä. Siinä muuten taitaa olla jotakin. Kyllä se siihen malliin liikkuu, että se on kyllä jotakin. Mitä sä oot? Hyi. Hyi vittu. Sä oot joku mutaatioitunut viemärin monsteri ihan selvästi. Hytytyt. Onpas hyvää kahvia. Check it, check it. Ehkä mä vaan menen ohi äkkiä. Mitä? Mikä sinä oot? Mikä sinä olet? Jesus motherfucking Christ, mikä sinä olet? Hyi helvettiläinen. Hyi yäk. Hyi yäk. Holy fuck, miten ruman näköinen. Holy fuck, miten ruman näköinen. Oli muuten kiva puukko. Saat pitää se, you can have it. Ilmanen näyte. Ilman kokeiluversio. Oh, hyi. Ei hämähäkkiä, mutta aika rumaa. Disgusting motherfucker se oli kuitenkin. Siinä on... Me olemme täällä. Me olemme täällä. Cable car. Umbrella. Makeeta. Nyt ollaan jo täällä asti. Eli todennäköisesti menossa myöskin ihan kohta viimeistä aluetta kohti. Tuolla on hyvin paljon ympäristöjä vielä, missä ei ole käynyt tutkimassa tuolla... what you call it, se viemärissä hyvin paljon alueita, mitä ei ole vielä tutkinut, mutta silleen semi-lyhyen olone ainakin näyttäisi oleva. Mitä siellä on? Oilissa, haulikomputa ja kivyttömi baby, koska mä veikkaan, että niitä voitais säästellä vähän se niinku, jos on vanha kunnon merkki paikkansa pitää. Jaha. Okei. Okay.
siinäpä se onkin pohdiskeltava, että mikähän tuohon käy. Sä tehdä mitä? Täälläkään ei ole mitään, mutta kun katseltava. Okei. Saanko me tänne valoja jostakin? Siis niin kuin mielellään vähän enemmän valoja. Eikö? Ai niin joo, mutta toinen, okei. Toista ei saa auki myöskin. Onko siinä? Copy of emails to Umbrella HQ. Director Owens, there are alarms going off all over Nest. I don't know what's going on, but I can hear gunfire and I can't reach my section chief. We're trapped. Please send help ASAP. The situation here is dire. Nest has been contaminated with the virus. It's unbelievable. The failsafe system didn't activate at all. Is this the work of outsiders? I can't imagine who else it could be, but why? Mayor and Kim are dead. I can't stop talking. Yskiminen ei lopu. Minä ymmärrän sua, kuule, Director Owens. Minä ymmärrän sua. Why won't you answer me? You. It was you all. Niin siihen se jäi. Okei. S. Hetkinen. STUPQR. XYZUV2V. KFGHIJKFG. Okei. This suck. Rough. Tough. Sug. Zug. Kug. Kug. Puff. Puk. Pui. Puh. Mitään nalle puh. Tuh. Suh. Ruh. Kuh. Mielellään haluaisin tämä auki. Haluan tietää, mitä täällä on. Mä en yhtään tiedä, että milloin tullaan takaisin. Ei täällä ei ole M. Tää umb lyhyesti. Oh yeah! Ke vittu mi baby? Magnum bullets, okei. Haa, kyllä siinä aika kauan saa niitä räplätä. Sitten mitä? Se haluaa, että Ada löytää, mutta mä en tiedä mistä. Mä en todellakaan tiedä, että mistä. Where did you go? Kauanko mulla vielä olisi aikaa tässä ympäripyörästä? Mikä se oli? Ja tuo tuolla paukahtelle. Minne mun pitää mennä? Onko se... Mikä tää on? Okei. Voi että menee vaikeeksi. Tai siinä lähdetään ehtimään. Lähdetään ehtimään. Pitää mennä takaisin tonne, voi vittu. No niin, mikä se siellä menne möllertä? Oh boy! Kuoliko?
Ehkä. Saanko mä mun pukkoa takas? Löytyykö sieltä pukkoa? Ei oo pukkoja, ei. Mennään backiä ennen kuin se nousee ylös tai kutsuu kavereita. Tälle on kiusaa! Just kun pääsin sanomasta! Hyi! Mä en löydä tänne mitään asiaa selvästikään vielä, joten fall back! Minne minä voin mennä? Mikä se oli? Mikäs vittu se oli? Nani, the fuck? Mikä vittu se oli? Lähetikö se jotakin pikkusia mun kimppuun? Näköjään. Pysykääpä siellä veessä kiltisti. Hyssää. Vähän muistuttaa jopa niitä tota niin... What you call it? Niitä... Nelosen niitä plaagas. Vähän sen nyt äkkiä kahtottuna muistutti niitä. Holy fuck, mulla ei ole hirveästi kyllä aikaa enää. Mä en tiedä, tuleeko mulla 2000 tunnin jaksoa nyt ihan kuitenkaan, mutta ehkä. Vain ehkä. Saanko mä täällä mitään auki? Onko mä täällä vähän niinku jumissa nyt? Puhko tänne! Puhko tänne senkin mokoma! Ai saatan! No niin, justiisa. Onko mulla? Onhan mulla. Ota siitä. Ota siitä! Eat this, motherfucker! Joko putuot? Vittu mikä mörkö. Ehkä se kuoli. Joo, anna mun puukko tänne. Minun puukko. Ei koske. Holy shit! Holy shit! Okei. Okay. Boom! Oh, itellesi. Mitä mä täällä voin tehdä? Onko täällä reittiä, mihin mä voin mennä yhtäkkiä? Koska vähän outoa, jos mä täällä pääsen nyt eteenpäin mitenkä. Koska eihän mulla oo tota niin semmoista... millä mä voin avata reiti. En ymmärrä. Sielläkin olisi vaikka ja mitä. Ja mä pääsen tuonnekaan. Mitä? Eikä täällä ole portaita. Eikä tikkaita. What the fuck, dude? Joten... onko mä vähän niinku nyt jumissa, että mä en voin pääse enää eteenpäin? Onko mulla tuohon sopiva? Mä en tiedä, onko mulla tuohon muuten sopiva. Ei mulla taija muuten ollut. Kesä tuonne kyllä voi niin jaillakka. Tuonne mun todennäköisesti pitäis päästä.
Tai sitten mä missasin täällä jotakin, sekin voi olla, mutta ihan mahdollista. Ja mä kävin ihan turhaan tuolla nyt reuhaamassa. En tiedä kyllä. Oliko täällä mukaan jossain jotta? What the fuck? Tämä kenties? Ai jaa! Voin täältä hypätä alas, niin justiis. Sound of that. En minäkään kuule, Leon, en minäkään. Mikä se on? Onko mulla bossi? Eina! Ei se ei oo mikään. Mikä semmonen? I'm coming, Ada. Oh yes. Voi että nyt teko olis lisää kuteja, vaikka haulikkoon tai jotain tämmöstä. Siinä on kyllä milkki. Oikein. Raccoon milk. Totta kai se on raccoon milk. Mikä muukka? Sewer Company pamphlet. Greetings from CEO. Thank you for your interest in Knight Construction Company over the past 20 years. Aivan. We have the honor to work on the sewer systems of some of our country's greatest cities while never losing sight of our two core principles of playfulness and superior industrial design. At the KCC, we believe that just because our work is subterranean doesn't mean our designs have to be subpar. More refined than a queen, more polished than a knight, and as pleasant as a pawn, our work is surely to bring great victory to everyone involved. Kolmekko. Ah, oli siellä myöskin. Vissiin se kunkkukin täytyy olla, kai. Okei, okay. Thank you. Siellä me voidaan katsoa leffa. Katsotaan leffa. Vanha kunnon VHS ja vielä toi pyöritettävä toi. Rats! Nehän levittää. Niinhän se meni. Niinhän se tosiaan meni. The virus. Oh god. Let those rats spread it. Me too. The rats. It's the rats all along. Aha. Unlocking the U area door. I lost the thing that tells you how to unlock the door to the U area during the last mad dash of a transfer. I know you have to stick one plug into each terminal, but if anyone remembers which plug goes where, please be a pal and share by posting the info on this board or on the internet. Yhteiseen tuonne tota niin WhatsApp-ryhmä. I'll do that. Mitä? I'm pretty sure the Rook and the Knight are... Okay. Vieläkin jotain. Niin on tietysti nämä näin. Nice. Ah. Nice. Vieläkin jossain jotain. No, mutta nyt minun pitää pitää pikkuinen tauko. I'll be back. En tiedä. Kauanko vielä kerkiä, mutta vielä vähän aikaa pelata. A little bit more. Sieltä sinä. Noin. Sitten ruvetaan kohtalolta pyörittelemään, mutta katsellaan vielä. Olisiko vielä jotakin? Noniin. A map!
Source map, mahtavaa, kiitos, kiitos. No, siellä vielä näköjään vaikka kuinka paljon menemistä ja tekemistä nyt, kun katsoo tarkemmin tuota karttaa hetken. Tuo voidaan storea laittaa, se on checkattu. Tuo voidaan laittaa, katsotaanpa karttaa, tiedättäisikö me yhtä. Ihan kyllä tiedä yhtä. No sehän löytyy sitten, kun tarvitsee storea. Tämä voin ottaa mukaan. Rachel, vitsi, että tuo jäi mysteeriksi. What the hell? Voitais ottaa sieltä hiilaus. Yksi tommonen kaiken varalta kuitenkin. Kuitenkin gunpowderit on vaan yksi. Man. Voitais ottaa tommonenkin ja tommonen. Ja miksata valmiiksi, kato. Kompanata tosta. Noin. Nice, nice. Voidaan käyttää sitten, jos tarvitsee. Car key, sekin jäi mysteeriksi vielä. Magnum ammoja 8, mutta kun ei ole magi. Ei ole magi, ei. Magi. Simpsonit. Ended. Voi että, kun ei ole kuin 6 patia ennen. Mutta on se kuitenkin 6. Eikö hä? Eikö ne on magnumin? En mä voi. Mä voi. Store. Kyllä mä tuon pian mukaan. 24 plus 3. Ja nyt te... Vieläkö joku plugi mukaan täällä? Ah, niinpä on. Olpa tänne. Noin. Elikkä. Pretty sure the rook and knight are on the same wall and the bishop and queen are next to each other. The queen and the rook were opposite each other too. Queen and the rook. Rook and knight. Lukkeeko niissä, mutta itse asiassa vähäs. Knight plugin lukee tuolla, mutta siinä lukee pawn, okei. Pawn, jus. Noin. Ja sitten sä halusit sen hepaan tänne. Elikkä ratsu. Noin. Mitä sä sano? Rook and knight are on the same wall and bishop and queen are next to each other. The queen and rook were opposite each other to queen and rook. Pawn. Bishop. Oliko hän nyt mikä? Knight. Sä olit knight. Knaittu. Joo, niin se on. Knight and queen. Niin se taisi sanoa. Tsekataanpas vielä. Rook and knight are on the same wall. Queen and rook were opposite of each other two. Eli tuohon todennäköisesti tulee kuningatar, koska se on tuota vastapäätä, joten tähän tulee sitten bishop. Ei ollutkaan vielä mitta. Ei tullut kättää oven taakse. Kyllä on tsekkaamassa. No niin, ja sinne me tarvitaan find the blue. Mä tiedän missä se on, mutta miten mä sen saan tuotua tänne. Koska sehän oli... Mitä siellä? Shotgun shells, oi. Ne olis kyllä herkkuja. Missä se oli? Voi että, kun mä en muista. Se oli joku semmonen reitti, että mä en...
Mä en päässyt etenemään, jos mä sen otin irti, koska sitten meni reitit mulla lukkoon. Joo. Voi voi. Voitais ottaa tässä välissä kyllä tallennus. Muistain. Siihen vaan. Se on hyvä. Oikein hyvä. Ellei täydellinen. Sinne mä en pääse, elikkä mulla on vain tämä suunta. Okei. Okay. Se laskee mulle hissillä syllä. Ei justis. Hissu. Olisiko se ollut vaan täällä jossakin lähettyvillä? Ei se kyllä ollut, ei. T-bar handle. Mitään muistikuvia. Cable car platform, joo. Sitten sä sanoit, että täälläkin voisi olla jossakin jotain tutkittavaa vielä. No sinne ei pääse. Panokset nimittäin maistuu. No maistuu aina. Aina kelpaa. Siellä on vissinkin Red Herb, jos mä katson oikein. Minä. Red Herb, ai että. Kyllä me Red Herb käy vaan hakkeen ihan aikaan. Oh yeah. Sehän se. Kyvittu me pöpö. Mitä siinä? Tool. Siinä on toi. Nyt on työkalu. Paiskia on. Okei. Okei, okei. Keritään, Elikkä. Nyt meillä on työkalu, niin voidaan taas tehdä hommia. Hommia. Ja ne hommat tekemällä lopu. Onko muuta? On vielä jotain muuta. Ehkä tolla tyypillä tuolla. Katsotaan hittaasti. Siinä on... kassakaappi. Voi mitä ideaa, eikä haju. Oliko meillä missään mitään tietoa? Numeroita tai jotakin. Ei meillä kyllä oo. Okei. Noni. Täällä on meillä sininen herpi. Se kyllä niitä tarjoilee hyvin paljon, mutta ei niitä kertaakaan vielä tarvinnut käyttää, niin se vähän mysteeri. Pysyppä siinä, niin. Ota Leon, ota se! Please take it! Eikö sä ottanut sitä? Voi vitsi, sinun kanssa Leon, sinä olet välillä käsi. Sitten mennä. Se ei välittänyt. That's good. Paljonko mulla on tilaa? Aika vähän. Mä tiedän, että tuota tullaan tarvitsemaan vielä johonkin muuallekin. Enkä mä mielellään kyllä tuota herpeä liikaa yhdistelisi nyt tuolla. Ei todellakaan. Ei helmaa. Joten käydään äkkiä vielä arkulla ja sitten lähdetään etenemään.
Ai että, arkulle mars. Arkulle mars. Jep. Katsotaas, kyllä mä vielä joku kymppimin saa pottiarrallaan kerkeä, niin eikä se sitten ala lähestyä tuota, niin kaksi semmoista tunnin mittaista jaksoa, niin mennään vielä vähän eteenpäin. Vähintään se kymppimin saa vielä itse pelloille ja sitten todennäköisesti löytän pausille. En ole varma vielä. Samaa aikaa haluaisi, mutta samaa aikaa myöskin muistettava pitää tauko. No vai kiikun kaako? Resident Evil. On koukuttanut minut, did you know? Delivery received. The item below has been delivered to the location specified in your order. Heat resistant safe. Kertaa yksi. Tuliko mulle viesti? Joo. Wait. Wait, mate. Mulla on nää kahvia. Ei oo. Viimeiset minuutit mennään siis ilmakahvia. The combination is written on the side of the safe. In chalk, please remember to erase it before you use the safe. Heat resistant safe kertaa yksi. Bes. Voisiko se olla mitä mä äsken kävin tsekkaamassa? Ees taas juoksemista. Ai että, onpa klassista. Vanha kunnon. Tupla V. Lekee oikeinpäin. En ekes! Käykö se tässä jossakin? Ei. Kappas 2.12.8. Voi vitsi, että oli hieno. Ei. 1, 2, 12, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 8, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8. Oh yeah, mitä siellä on? What is it? Mulla on shotgun stokki. Oh my goodness, yeah. Yeah. Sehän kelepaa, koska se maagisesti taitaa jälleen kerran meille antaa lisää kuteja. Alright, let's go. Let's go. Multitasking ja tulee sitä vähän leikkaamista tasavälissä, koska keskustelut vielä tuossa puhelimen välityksellä. Alright, sitten. Tässä ei ole vissiinkään muuta. Ei. Joten... None the fuck. Saanko mä ehkä tuolta? Jostakin mun pitää päästä kyllä liikkeelle, mutta... Mä tasan varmaan tarkka nyt, että mistä? Ei ole näkäs. Kuumat viestit tuli .fi. Mitähän kautta se haluaa, että mä meen? Koska täällähän nyt ei käytännössä ole mitään. Enkä mä pysty tuota enää liikuttamaan takaisin. Missinkään. Exit. Ehkä tuolta. Mä en tiedä. Se on oikeastaan ainut semmonen järkevä reitti nyt, kun tässä on hetken aikaa pyörinyt. Ehkä mä täältä menen. Sillä lailla. Tervetuloa takaisin. We missed you. Nyt on kyllä vähän se otettu häppää siinä työnteon ohjensa voi elekriviä tähän ja pitää tämä tämmönen juttu. Pasta! No hän ei väistä. Polvet paskaksi! No niin, menehän alas siitä. Sinä ehkä lopetit. Lopetitko sinä? Lopetit sinäkin, okei. Sillä lailla. Oi, Green Herb Kette. Siinä on tuo työkalu mukana, jos mä sitä kohta ehkä tänä tarvitsen.
Onko täällä muuta? On tässäkin vielä jossain jotain. Kypärä ainakin, jos ei muuta, niin laita sen vaikka päähän ootelliselle. Onko sulla taas täällä jotakin piilossa? Ota! Came to the wrong neighborhood, fool! Sinun ei pitäisi nousta ylös. Mun ei pitäisi. Aha. Sehän vielä puuttuu sieltä täällä kelakas kuulla. Noi se lähtee. Pyöritä sitä. Mikä? Valve, ei, mikä se oli? What you call it? Vähän nyt ole, en mä tiedä. Pyörittää. Enkä ottais ikinä pyörittänyt. Okei. Nythän sä hyökkää mun kimppuista. Voi että näyttää ihanan lupaavalta. On täynnä kaikkia mössömiehiä suurin piirtein. Erilaisempia mössömiehiä. Eikä sä tässä hyökkää mun kimppuun. Lähtee sit. Nais. Ei antanutkaan kuteen. Vittu, minua on vedetty nenästä. Höplästä niin sanotusti. Okei, mikä siellä? Kii! Oh, nice. Nice. Aua, jo aina kivaa sain. Sielläkin on green herbi. Bottom waterway supply striker room. Kuulostaa hyvälle, mutta onko se hyvä juttu? Mulla ei kovin pitkä aika, kun mä oon viimeksi tallentanut, niin ehkä mä uskallan käydä täällä vähän seikkailla. Minun ihanalla viidellä kutilla tädissä. Että tämä ei ole hyvä idea nyt, kun mä mietin tarkemmin, mutta mennään nyt. Mennään eikä meinat. Lähin jo liikkeelle, niin mennään. Mikäs alieni se sieltä tulla tupsahti? Sehän tarkoittaa sitä, että äkkiä. En mä pääse tuosta. Pääsenkö mä täältä? Täältä mä pääsen. Oh my god, this is getting worse. Indeed it is. Worse. No niin, sieltä sinulle tähän sitä. Yes. Oto. Ole hyvä. Nom. Nom. Klik. Nyt se oksentaa. Nyt ehkä tasan välissä mä pääsen ohi. Pääsenkö ohi? Kiitos! Olitte ihana yleisö. Thank you! Ei. Älä! Onko mulla mitään, mitä mä voin käyttää? Tappuukosta! Olitte ihana yleisö. Ei! Se nappasin nyt taas! No nyt mä en voi tehdä mitään! Oh my god! Disgusting! Hyi! Poison! Niin justiisa! Nyt liikulle on! Nyt on hyvä kattaa tommonen ja kahtoo kartta. Mitähän siinä oli? Magnum mamma. Ei mulla on Magnumia. Muuten ihan kiva. No voi ihan vitulla päähän. Ei, täällä ollaan kyllä nyt niin huonossa tilanteessa. Ja nyt sieltä tulee taas mulle myrkkyä. Voi ei! Hyi! Mene jo! Ei, sä liikut hittaasti, kun sulla on myrkkyä. Mulla ei ole millä parantaa.